Miksi Havo edustaa rakentamisen nykyaikaa? Kaikki alkaa yhteydenotosta. Käymme heti alkuun asiakkaan kanssa keskustelun hankkeen tavoitteista, kuten aikataulusta ja kokoluokasta. Näin varmistamme, että ratkaisua lähdetään suunnittelemaan oikeaan suuntaan heti alusta asti ja kokemus olisi asiakkaalle mahdollisimman vaivaton ja laadukas. Samalla kun teemme tarjouksen taloista asiakkaan hankkeeseen, laadimme yhdessä selkeän kokonaishankebudjetin jo varhaisessa vaiheessa. Näin asiakas pystyy tekemään valistuneita päätöksiä ilman yllättäviä lisäkuluja. Pääset myös tutustumaan tuotantoprosessiimme ja kokemaan rakentamisen nykyaikaa. Kun sopimus on tehty, projektille laaditaan tarkka aikataulu ja tuotantokalenteri. Valmistuksen ja toimituksen ajankohdat lukitaan ja hanke etenee tehtaalla suunnitelmallisesti. Piirrämme kaikki tuotantoon ja rakennuslupaan tarvittavat kuvat ja haemme jopa hankkeen rakennusluvan palveluna, jolloin asiakkaan ei tarvitse huolehtia byrokratiasta. Haluamme, että Havo-kokemus on sinulle asiakkaana laadukas ja mahdollisimman vaivaton. Talot valmistuvat kuivissa ja nykyaikaisissa tehdasolosuhteissa, joissa laatu ja tarkkuus pysyvät aina korkealla tasolla ilman sään tai eri urakkarajapintojen tuomia epävarmuuksia. Näin projekti etenee nopeasti ja hallitusti alusta loppuun. Tuotannon valmistuttua valmiit talot kuljetetaan tontille ja asennetaan paikoilleen jopa 1 päivän aikana. Kun kunnallistekniikka on kytketty, on Havotalo heti käyttövalmis. Koe kanssamme rakentamisen nykyaikaa. havo.fi